Mikä keissi? Tervetuloa jälleen kerran Mikä keissi podcastin pariin ja ihan alkuun haluaisin nyt heittää, että tässä studiossa turvallinen tila lensi ikkunasta pihalle, koska multa on kiistetty pissatauot. Oikeesti mä oon pienirakkoinen ihminen ja täällä koko tuotantotiimiltä vierasta lukuun ottamatta niin on tullut kommenttia mun pissaamisesta ja turvallinen tila ei ole enää niinku voimassa. Okei. Ensinnäkin tässä tilassa ei ole ikkunoita, joten toi meni ihan päin seiniin toi juttu. Ja nimenomaan se meni päin seiniin, kun täällä on vaan seiniä ja ovi. Mutta toiseksi, sä oot keskeyttänyt nyt meidän jaksoja muutamia, kun sä oot käynyt vessassa siinä keskellä sitä jaksoa, niin sit kun tiedät sä, Aleksi, on sellainen konsepti, että sä voit käydä vessassa ennen kuin mä aloitan. Niin, mutta mä kävin. Niin se nimi on vessatauko. Niin. Siis näkyykö ne niissä jaksoissa aikaisemmissa? Ei, ne leikataan sieltä. Okay, no siinä oli Mikä keissi iso salaisuus. Niin oli. Siis näitä leikataan. Ajattele. Meillä on tänään vieraana Max, a.k.a. Bohemi, a.k.a. Max Blomfeldt. Mitä sä ikin haluutkaan sanoa? Suomi-tuben toimitusjohtaja. Se Mikirotan frendi. Itse rousti. Se oli siis. Kiva olla täällä. Kiitos. Kiva, että pääsit vieraaksi. Mulle on välittynyt susta, Max, sun sisältöjen kautta niinku tosi positiivinen kuva. Niinku et sä oot niinku elämän iloinen ja niinku positiivinen tyyppi. Niin pitääkö tää niinku paikkansa? Joo. No kyllä se pitää paikkaansa. Sanotaan näin, että mä en ole välttämättä aina ollut niin silleen positiivinen. Et mä olin teinin aika vaikea esimerkiksi himassa ja vähän semmonen kapinallinen, eikä niin vähäkään. Ja mä ehkä hain itteeni vähän pitempään mitä normaalisti jotenkin, mutta nyt ainakin silleen viimeiset vuodet ja vielä diipimmin ehkä viimeinen vuosi on ollut semmonen, että mä oon niinku oikeesti tajunnut niinku tämän elämän metan. Siis tiedätkö silleen, että hyvä sana, meta. Joo, että niinku miten, että kuka mä oon, mistä mä niinku tuun, mitä mä teen, mistä mä dikkaan, minkälaisista tyypeistä mä tykkään. Mä oon jotenkin tullut tosi paljon itsetietoisemmaksi. Ja sit tietyllä tavalla myös ehkä pystynyt päästään irti siitä semmosesta klassisesta niin kuin käsityksestä. Tai tietysti kun suomalaisilla on se, niin kuin, että ollaan tosi kateellisia ja jotenkin ollaan sit silleen taustalla, että no en mä tiedä, vitsi, ai toi osti nyt ton G-Mersun, no vittu, siihen menee, tiedätkö, 2 tonnia, 6 bensoja, että en mä tiedä, olisiko toi nyt ihan niinku, että kyllä mä varmaan, tiedätkö, jonkun hybriditeikan, niin ottaisin mieluummin tuolla flyssillä. Mut silleen, että mä oon niinku tommosesta päässyt myös silleen, no viimeisen 1,5 vuoden aikana täysin eroon. Että mä niinku pystyn haipata ihan oikeesti vilpittömästi ihmisten juttuja. Ja sitä kautta siitä tulee niinku itselle tosi hyvä fiilis. Ja sit se kyllä näkyy myös ympärillä. Ja sit ehkä sisällöissä. Mulla on hyvä kysymys teille molemmille. Sun läheinen tyyppi, jos sä välität, saa kautta saavuttaa jotain, mitä sä saat kautta haluat saavuttaa. Niin miltä susta tuntuu? Miltä susta tuntuu? No siis me just puhuttiin itse asiassa vähän tästä aiheesta himas puolison kanssa, että älä ympäröi, tai siis älä ota neuvoja ihmisiltä, jotka ei ole siinä tilanteessa, missä sä haluat olla. Joo. Tai ei ole saavuttanut jotain, mitä sä haluat saavuttaa. Et paljon näkee sitä, että jengi niinku tulee neuvoa niinku sua tai menee neuvoa jotain muita ihmisiä, miten niiden pitäisi elää, vaikka ne ei ole lähellekään sitä tilannetta, missä vaikka mä tai se ihminen haluaisi olla. Tiedätkö mitä meinaa? Tiedän. Siihen on vähän tällainen sanotaan, että älä opeta isästä nussia. Niin siis silleen, että mä en ole ikin kuullutkaan. Toi pätee mun mielestä elämää silleen hyvin. Että mä henkilökohtaisesti itse, kyllä mä kuuntelen sun mielipiteen tietenkin. Ja silleen, että voin reflektoida itteeni sitä mielipidettä, että no mitä mä ajattelen tosta asiasta. Mutta se, että jos joku ihminen tulee neuvoa mulle tai painaa mua alaspäin, joka ei ole siinä levelillä, missä mä haluan olla. On se sitten taloudellisesti, on se sitten itse tietoisuudessa, ihan missä vaan osa-alueessa sun elämää, parisuhteessa. Niin en mä silleen ota niin painavasti niitä sanoja. Mä vähän silleen, että okei, hei, thank you, kiitos sun infosta, kiitos sun panoksesta, mut mä jatkan mun elämää tällä tavalla. Just näin.
Joo, toi on just näin. Hyvä kela. Mä oon vähän niinku tota samaa miettinyt ja puhunut myös mun ystävien kanssa, että tavallaan ympäröis sun ihmisiä. Ympäröi itses. Niin, tai niinku ympäröi itses niinku ihmisille, ketkä tavallaan inspiroi. Mut sit se vaatii myös sen, että sä unohdat se fucking kadehtimisen. Ja egon. Sun pitää tiputtaa sun ego. Sun pitää tiputtaa se ego ja poistaa se sermi siitä. Ja olla tälleen, että okei, vittu toi on hieno toi kello, minkä sä ostit. Tai tiedätkö silleen, että et et sä hävii siinä mitään. Mut joskus se ego, myös minulla itselläni on ollut silleen, että musta ei ole ehkä ollut kehua sitä kelloa. Tiedätkö silleen, koska niinku jotenkin tulee semmonen, että teekö mä tosta tyypistä niinku jotenkin kuvitteleeks, että että siitä tulee parempi tyyppi. Tai silleen jotenkin parempi ihminen tai menestyneempi, jos mä kehun sen kelloa. Tiedätkö, että onko mä nyt meidät sit semmoseen niinku, että no, minä on tässä ja kehun hänen kelloa. Eikö meitä ole sit tarpeeksi kehuttu lapsen? No, tiedätkö, kun me ollaan oltu muksui, niin. Että onko meille sanottu, tai silleen, että mä huomaan nykyään, kun ihmiset kasvattaa niitä lapsia, niin tosi nopeasti puututaan sellaiseen käyttäytymiseen, mistä ei tykätä. No niin, älä rämpytä niitä valoja. No niin, älä tee tolleen, älä tee tolleen. Mutta milloin sä kuulet, että joku aikuinen tai vanhempi sanoo lapselle, että hei, tosi hyvin laitoit nuo astiat vaikka koneeseen. Hei, että tosi hyvä juttu, että oot nyt siivonnut sun huoneen ja teit ton ja teit läksyt ja tolle. Niin kuin perusasioista ruvetaan silleen niin kuin sanoo vaikka, että hei, tosi hyvä juttu, että sä teit sun läksyt. Että mä oon ylpeä susta. Että niin kuin huomenna sama malli, että jatketaan tätä rataa. Niin sehän siis kannustaa sitä lasta myös ajattelemaan muita kohtaa positiivisesti. Tietysti ihan hirveästi, noista asioista mä en ole hirveästi voinut kehuja saada, kun niitä ei ole hirveästi, noihin kohtiin ei ole tullut rasteen ruutuun. Mutta ihan mistä vaan, tiedätkö? Ihan mistä vaan, ihan mistä vaan. Ihan siitä, että jos sä vaikka kiität, niin kun sä oot syönyt, että hei, kiitos ruuasta. Hei, että kiitos. Kiitos sulle, kun kiitit tästä ja tosi niin kuin hyvin käyttäydyt. Mutta tiedätkö, ihan perusjuttu. Mä uskon, että mä oon saanut myös kehuihin. Mä oon saanut tosi hyvän kasvatuksen. Mun niinku silleen, mulla on 2 isosiskoa ja ne on tosi, tiedätkö, skarppeja ja porukat on tosi silleen fiksuja ja rakastavaisia ja näyttänyt, niinku antanut rakkautta ja lämpöä. Musta tuntuu, että ehkä silti, että mun ystäväpiirit teinivuosina on ehkä kuitenkin sit aiheutti sen, minkä takia. Että on ollut toksista. Että on ollut toksista ja niinku tässä tullaan just siihen, että Sit kun sä tajuut, sano loppuun. Sit kun sä tajuut niinku sen, että jos sä pystyt irtaantuu sun ystävien mielipiteistä ja jotenkin semmosesta ryhmäpaineesta ja susta tulee itsetietoinen, niin silloin elämä mullistuu. Ja musta tuntuu, että niin mulla on käynyt. Vasta tässä iässä, mä oon 26, sillä lailla, että mä tiedän nyt kuka mä oon, mitä mä teen, mitä mä haluan ja noin. Tiedätkö, että noi kaikki mun mielestä niinku silleen liittyy toisiinsa. Mulla olisi paljonkin sanottavaa tai paljonkin ajatuksia noista, mitä äsken puhuttiin, mutta mä haluaisin ehkä vähän palata taaksepäin. Ja mulla on tapahtunut mun elämässä tässä viimeisen vuoden aikana tosi hyviä juttuja. Joo. Niin mulla on tullut semmoinen olo, ja tää on eka kerta, kun mä puhun tästä oikeastaan kenellekään. Mulla on tullut semmoinen olo, että mä en halua kertoa mun hyvistä asioista niin kuin mun elämässä muille, tyyliin paitsi mun kumppanille, kun mulla on semmoinen olo, että mä flexaan. Tai niin kuin, että mulla on semmoinen olo, että muut ajattelee, että mä flexaan. Kun mä kerron, että hei, mulla meni aika vitu huonosti tossa niin kuin monta vuotta. No se on totta. Niin nyt mulla menee hyvin, eikö se on totta? Ei Aleksi. Se on totta. Niin nyt kun mulla menee hyvin, niin mä en jotenkin uskalla sanoa, että mulla menee hyvin, kun mä ajattelen, että jengi ajattelee, että toi niinku näyttää hauiksiaan tossa. Mutta kyllä senkin, mä tiedän tasan tarkkaan, mitä se meinaa, että mä saan tosta kelasta kiinni. Mutta kyllä senkin näkee ne ihmiset. Siis ihmisten intuitio on hullu juttu. Siis silleen, että vaikka susta tuntuu, että niistä ihmisistä voisi tuntua tuolta, mutta kyllä se niinku, tossa tullaan taas siihen, että jos sä oot itsetietoinen, itsevarma, karismaattinen, sä voit ihan hyvin sanoa nuo jutut. Eikä sä tavallaan, jos sä sanot ne ihan, sä pystyt seisomaan niiden takana, oot oikeasti ylpeä niistä asioista ja silleen, sulla on vitun nais. Niin miksi et sä saa sanoa sitä, Herra Jumala? Miksi et sä saa sanoa sitä? Anna se vastuu sille kuuntelijalle. Se on se vastuu. Nyt tullaan taas siihen, että onko istuuko siinä penkissä tyyppi, joka on tajunnut, että hei, ton siistit jutut on oikeasti cool, vai onko se tyyppi, joka on silleen vittu mikä spede. Jos sä kelaat vittu mikä spede, niin hei, sit se kelaa silleen. Tiedätkö, oot sä vastuussa siitä, miten muut kokee sun sanat?
No ei todellakaan ole. Ei, mun mielestä on mielenkiintoinen käsite kanssa, että kun sä sanot vaikka netissä jotain tai kirjoitat jotain ja joku haluaa ymmärtää sen väärin. Se on, niin. Ja mun mielestä se on just nimenomaan sen ihmisen vastuulla, joka haluaa sen ymmärtää väärin. Koska tiedättekö mikä on todellisuutta? Tämä hetki, tässä näin, me ollaan. Edes se, mitä niinku, siis on, kyllä te katsotte oikeasti, mä en nyt halua trippaa teitä katselemaan, mutta kyllä te katsotte tätä oikeasti. Ja nämä keskustelut on käyty. Mutta tätäkin video on leikattu. Mutta todellisuutta on tää hetki, mitä me tässä tehdään. Ja se on ainut, milloin väliin. Niin just toi, että ihmisethan nykypäivänä tosi paljon haluaa ymmärtää väärin. Ja ihmiset myös haluaa ymmärtää sillä tavalla asioita, mikä on niille mahdollisesti edullisempaa. No. Ja mikä tekee niiden olo paremmaksi. Jos sulla on paska olo ja joku sanoo jotain, mikä triggeröi sua, sä haluat ymmärtää sen niin, että sä saat pistettyä sitä sun paskaa oloa vähän niin kuin että siihen, että sä niin kuin energiaksi siihen, että sä vihaat sitä ihmistä tai jotain, mitä se sanoo, tai oot silleen, puhut siitä paskaa, koska silloin sä vaan purat sitä sun omaa pahaa oloa koko ajan. Ja tää pätee just näihin niin kuin kaikkiin keskustelupalstoihin, missä käydään ihmistä asioita läpi, niin kuin ihan kun niistä tiedettäisiin jotain. Niin mun mielestä se on tosi mielenkiintoinen konsepti, että sä meet jonnekin, sä kirjaudut tälleen, avaat puhelimesta, nyt mä puran sitä mun pahaa oloa ja alat tykittää siihen näyttöön. Silleen mene vaikka salille tai hakkaa tää säkkiä, tiedätkö mitä? Joo, ja just näillä palstoillahan on niinku yhteisinä tekijöinä aina se, että siellä niinku hyvin useasti totuutena otetaan niinku asiat, mitkä on aina on ne kaikista negatiivisia, mitkä saa näyttää sen ihmisen maailman niin kaikista negatiivisimmalta. Se on aina niin. Se on lähtökohtaisesti aina niin. Ja silloin, miten vittu jengi ei voi tajua sitä, että niinku, no joo, niin. Mä en ole kyllä mikään puhdaspulmunen ja voin ihan myöntää tässä suoraan kameralle, että silloin kun Twitter oli vielä Twitter, niin saatoin twiitata tahallisesti jotain, joka on helppo ymmärtää väärin. Eli sä beittasit ihmisiä. Eli no. Ja sit kun ihmiset ymmärsi sen väärin, niin mä olin, sä ymmärsit väärin. Joo. Ja niinku, jotain sä viihdytit ittees. No se oli vähän niinku, joo. Okay. Ja sit samalla mä viihdytin itseäni ja niitä, jotka tajus, että mä oon tässä viihdyttämässä itseäni. En mä nyt tiedä, kuinka ylpeä tästä voi niinku baittaamisesta internetissä olla, mutta se on mun mielestä tosi jotenkin. Se on niinku toi on juttu, mikä niinku mua vituttaa suunnattomasti, jos jengi tekee ja mä tiedän, että jengi tekee Mä kuulin paremman termin tälle. Mä katsoin nyt suomalaista striimaajaa. Ja sitten sanoi niinku jonkun lauseen, mä en muista mikä se oli. Mut mä olin niinku, että mitä vittu? Eihän se nyt tollain! Sitten mä niinku aloin kirjoittaa, että tu saat idiotti, sä et tajua mitään mitä. Ja sit just ennen kuin mä olin painamassa enter niinku tästä muuta, että sä oot maailman typerin tyyppiä, et sä voit tollain sanoa. Ja se oli, niin ja toi äsken oli sit huudatus. Ja mä olin, huudatus. Niin, että sä huudatat chattia käytännössä. Eli se sanoi noin, vaan saadakseen musta niinku tän reaktion, mitä mä tässä olin niinku kirjoittamassa. Yep. Sitten mä sanoin, että huudatus. Musta tulee Suomen isoin huudattaja. Niin, siis kyllä huudatus on muuten hyvä termi, mutta onhan teistäkin onkin, että onhan niinku, noi palstat on just semmosia, tietsä, että sit sun tekis mieli huudattaa, mutta tää kaikki liittyy just kun puhutaan siitä itsetietoisuudesta ja tommosesta, niin kyllä mä oon niinku just viimeisen vuoden aikana just tullut itsetietoisemmaksi myös siitä, että mä luin joskus näitä palstoja oikeesti, aika paljon pystyn myöntämään sen, mutta en ole lukenut varmaan 9 kuukauteen, mutta kyllä mä niinku silleen, että meistä on kaikistahan meistä annetaan ymmärtää ja niinku silleen just tehdään just sitä niinku, että annetaan ymmärtää jotain juttua, on se sitten joku henkilö tai siellä palstoilla joku niinku ryhmä, joka antaa susta jonkun kuvan, mutta se miten sä itse handlat, sähän tiedät sen totuuden, sillä on väliä. Joo, siis just toi, että niinku, mitä väliä silloin, mitä joku ajattelee susta, että kunhan sä tiedät itse kuka sä oot, ei me selvitä täältä elävän kukaan, tiedät sä ulos tästä vituu matriksista. Että kaikki me delataan. Ja mitä se jonkun muun mielipide siellä sun arkus painaa? No just tää ja tälleen niinku just näin ja silleen, että mullakin tässä duunit on ollut hyvässä niinku nousussa myös tavallaan killan myötä, niin kaikki niinku hyvähän tuo myös mukana aina niinku lisää paskaa. Et kyllä niinku kaikistahan meistä on kirjoitettu, muustakin kirjoitellaan kaiken näköistä, että sä silleen
niitä ruokitaan ja noin, mutta silleen, että ei kukaan, mua niinku huvittaa silleen, että jengi luulee. No mut oli, oliko se tänä aamuna? Niin, mut oli mainittu Seiskassa ja Ai oli. Mitä susta oli mainittu? Joo, Sepos. Äijä on ollut Sepos tänä aamulla. No jätetään mainitsematta. Okei. mitä se Äijä, sä et pistä mua googlaa tätä nyt, perkele. Mä voin sanoa Sepos. Seppo esiin, bro. Mutta mulla oli joku toinenkin juttu. Niin, näistä mä haluaisin kertoa teille ilouutisen. Kerro. Ensi viikolla tulee 6 kuukautta täyteen ylilautavapaata Aleksia. Oho. Siis mieti, se oli niinku 2011 vuonna mä löysin sinne ja nyt mä oon ollut ihan just puoli vuotta vapaa. Ja Äijä on alkanut ikävä. vapautua. On ikävä, On silloin tällöin. On, mut sit mä niinku, siis no mulla on samallai ylilauta-ikävää samalla tavalla kuin mulla on ryyppäämistä ikävä. Joo. Et se on niinku, aika on kullannut muistot. Joo. Et niinku, kun mä ajattelen ryyppäämistä, niin se on oi hauskaa ja frendit ja musiikki soi kovalla ja bileet. Mut sit kun mä niinku mietin sitä hetken aikaa tarkemmin, niin mä näen itteni, tiedätkö, Caramel Dansen soi ja mä oon tällainen siinä tietokoneella, niinku, tiedätkö, tölkkejä täynnä pöytä ja sit niinku painan vaan kättä niinku naamaan, niin sit mä muistan, että okei, se oli se todellisuus. Eli ne hauskat bileet ja kaikki. Ja sit ylilaudasta mä ajattelen, että oi ne ihanat pepemeemit ja kaikki hauskat sutkautukset ja muut ja eeppiset trollit ja raidit. Mut sit kun mä niinku ajattelen sitä vähän tarkemmin, niin mä muistan, että mitä se oikeasti oli, sitä pelkkää niinku vihaa ja kurjuutta ja huonoa oloa ja sen purkamista toisiin viattomiin nyymeihin, niin Nyymi. Kyllä se sus näköjään on sisällä vielä. Oot sä ollut Jesse ikin silleen kauheasti niinku ylilautatit? Mä en jotenkin silleen. Kyllä mä niinku oon nähnyt, just kun puhutaan näistä palstoista, niin se on yksi näistä. Mutta en mä niinku, Mulle ei ole ikinä ollut käyttäjää siellä. Onko siellä niinku, pitääkö siellä olla just joku käyttäjä? Kato mä en niinku. Nykyään Ylis on maksullinen. Ylis. Mun mielestä se on aina ollut maksullista. Ei, Sä oot maksanut sun sielun. Tiedätkö? Aina kun sä kirjoitat, lähtee 0,5%. Jos yhdestä postauksesta lähtee 0,5%, niin mä oon aika paljon velkaa ylilaudalla. No. Sä oot saatanalle velkaa sun sielu. Wow! Ei, kuulehan kyllä ensimmäisenä. Sä saat ihan vitun pykäläs ylilaudalla. Joo, mä palaan tuohon sun Seiska-juttuun, niin äijän nimellä on haettu Klautti. Mä kävin kattoo, äijän nimellä haettiin Klautti. Wow, mä oon vähän yllättynyt tosta noin. No mut mähän sanoin silloin, oliko se 3 vuotta sitten, että kirjoita sun IG-bio, että Klautti demoni. Se lukee siellä vieläkin. Lukee vai? Mun IG Cloud Demon. Klautti demoni. Oh my day. Joo, ja äijän nimellä haettiin Klauttia paskaks. Toi on hullu. Okei. Mieti, toikin joku siis, niinku. Jo, itse asiassa. Harmi, että se tehtiin vaan Sepos. Joo, tää ei oo eka kerta, kun mut on Seiskas mainittu, mut mä muistan silloin joskus way back, kun niinku alkoi jonkinnäköistä nimeä tulemaan, niin mä muistan sanoneeni, että sinä päivänä mä oon oikea julkis, kun Seiska kirjoittaa musta. Ja se tapahtui, mä en muista, tästä on jo aikaa, kun se tapahtuu, mutta sinä päivänä, kun mä näin itseni Seiskassa ensimmäistä kertaa, olisiko se ollut jopa Olen alkoholisti videon jälkeen, eli joskus alkuvuodesta, niin taisin olla Seiskassa. Sekö oli ensimmäinen kerta? No, mutta kato, eihän mä oo Seiskan lukijoiden kohderyhmää niinku mitenkään. Kun Seiskaa lukee niinku mun nähdäkseni 40+-vuotiaat. No se, niin. Sä et oo oikein julkis silloin, jos sä oot Findances. Onks se edes pystys? Mä luulin, että se on vähän sama kuin se mitä. Rest in peace Findance. En tiedä muistatteko semmoset tupettaa kuin mentaalisavukelut pisti hautaan! Muistan! Siis se oli niinku, siinä ammuttiin kovilla. Mä muistan tän. Siis oot vittu tykistökeskitys. Findance ajoi minut kodittomaksi. Jep. Siis se on yksi Suomituben, ihan epäironisesti voin sanoa, että se on yksi Suomituben niinku ikonisimpia videoita. Niin, no, onko se ei ole se, missä sulla on punainen takki päällä? Eikö se on just se? Se on just se. Oli, Kela pelkkä thumbnaili. Älä vittu ikinä. Onko se vielä julkinen? Mun mielestä se on julkinen. Ei, just hyvä. Ja mä katoinkin se itse asiassa just tossa joku puoli vuotta sitten ja se on aika fyysinen video. No, se on kaikki omat vanhat videot. Se oli eka video, minkä mä näin sulta. Se oli fyysinen video. Mut katsotaan, onko se vielä täällä. Kyllä sillä oli ihan hyvä. On. Kuinka paljon näyttöä? 454. No huhhuh. Se on siihen 400k. 450 tonni. Mieti, että
Mentaalisavu. Mieti, kun sä olisit painanut tähän päivään asti, tai siihen kieltolakiin asti, tuolla nimen, niin olisitko sä joutunut valitaa se johonkin, tiedätkö, mallun kultaseen tai jotain. Hei, mä en siis polta enää tupakkaa. No. Miksi kaikkea muuten OG-tubettajien nimessä on ollut joku rööki? Joo, totta. Tupakkalakko ja mentaalisavu. Tää on niinku hauska juttu. Joskus vuosia sitten, siis niinku way back, niin mä harkitsin tupakoinnin lopettamista. Joo. Mut syy, miksi mä en tehnyt sitä, niin mä ajattelin, että miten mä voin olla mentaalisavuke, joka ei polta. Miten mä voin pettää mun katsojat tällä tavalla? Mä ajattelin, että mä saan siis paskaa, jos mä lopetan tupakoinnin, kun mun nimi on mentaalisavuke. Toi kyllä kuulostaa enemmän vaan itselleen uskotteluksi, että miksi kannattaa jatkaa polttamista. Joo, kyllä tää on ihan hyvä juttu. Tää on hyvä juttu. Joo, ei mun nimi voi olla rännittäjä, jos... Niin, just näin. Rännittäjä. Kuulosti kääriä joltain huonoimmisemmat serkulta. Mä heittäisin aika rankaitua tähän, mutta mä annan olla. Ettei meitä cancelata. Mutta ollaanko me cancellaamattomia? Siis kyllä mä keksin aika monta juttua, mistä saatais cancel ihan heti vaikka tässä jaksossa. Että. Ai niinku meistä? Siis mulla on voima cancelat meidät ja toi tuotantotiimi tuolla. Kyllä jengi yrittää. Mut mä koen sen, että sut voidaan cancellaa vasta silloin, jos sä oot taloudellisesti riippuvainen esimerkiksi jostain. Jos puhutaan vaikka artistista. Yep. Jos artisti on sainannut isolle levyyhtiölle, sen pystyy cancellaan. Koska se paine, mikä kohdistetaan siihen levyyhtiöön, niin se niin kuin paine tulee kohdistua se levyyhtiön, eli sieltä, mistä sun leipä tulee, sun raha tulee sulle, niin se tulee sieltä kohdistua siihen artistiin. Jos sä oot nyt se artisti, niin suhun. Ja sulta vaaditaan esimerkiksi anteeksi pyyntöä jostain asiasta. Yep. Ja sittenhän sun pitää, vaikka sä tietäisit, että mä olin oikeassa tässä asiassa, tai mun mielipide on oikeasti niin kuin sellainen, että mikä ei ole sen cancellauksen arvoinen, niin sun pitää pyytää anteeksi sun sanoin. Mutta jos sä et ole taloudellisesti riippuvainen mistään tällaisesta tekijästä, niin pystyykö sua cancella? Jos sä oot niinku taloudellisesti täysin riippumaton. Yritätkö sä sanoa, että jos sä oot out of the matrix? Käytännössä. No pystyykö sua cancella? Jos sä oot exitin duunannut, niin mistäpä sut nyt, tai silleen, mitä se sit tarkoittaa? Exitin duunannut! Wow, toi oli uusi. Ettekö te oo muka duunannut? No ei, mutta siis... Hei, me ollaan Ylellä töissä. Taloudellisesti riippumaton. Eikö se tarkoita just sitä, että sä oot duunannut jonkun exitin? No siis taloudellisesti riippumaton voi tarkoittaa sitä, että esimerkiksi sulla on vaikka tosi isot niin kuin kanavat YouTubessa ja tälleen näin, niin eihän YouTube lähde sua cancella. Niin, aivan, joo. Et sun niin kuin tulot koostuu jostain muusta kuin siitä, että sä olisit vastuussa jollekin ihmiselle. Tiedätkö, tai työsuhteessa tai jossain mä en muussa. selkeästi ole taloudellisesti riippumaton, kun mä en edes ymmärrä, mitä se tarkoittaa. Mutta siis no kyllä sut... Ja mitä se cancellaaminen on? Mitä se sit on? Kun ei kukaan pääse sinne sun sanotaan, että sulla on vaikka 100 keilaa tästä näin nyt löysää pankkitilillä. Ja sua halutaan cancellaa. Ja sulla on koko ajan tulolähteet. Mr. Beastia yritetään cancellaa. Niin pystyykö Mr. Beastin cancellaa? Ei. Sitä ei pysty cancellaa. Mun verenpaine nousee pelkästään tosta niinku cancellaus niinku sanasta. Ja sit se, että kenellä on oikeus sanoa, että sä et ansaitse elättää ittees. Niin. Sä et ansaitse tulonlähteitä. Ketä cancellaus oikeesti niinku palkitsee? Cancellataan tää tyyppi, nyt se joutuu Kelan rahoille, se ei saa mistään duunia ja nyt me elätetään sitä. Cancellaushan on oikeesti loppujen lopuksi yksi todella iso joukko kiusaaminen. Siis niin kuin oikeesti loppujen lopuksi joukko kiusaaminen, että silleen niin yleensä nämä cancelaajathan on niinku sit niitä, jotka niinku ilmeisesti selkeästi niinku kuvittelee olevansa jotenkin niin täydellisiä ja heidän elämässä on oikeassa. He on aina oikeassa ja he ei olisi tehnyt muuten tätä virhe. Mut niin vaan meistä jokainen, joka on ollut vaikka, tai no meistä ei, koska meitähän ei cancella. No ei ikinä. Mut pointti on se, että kaikki meidät voitais cancellaa silleen varmasti. Ja varmasti ehkä joku on yrittänytkin, tai tehdä, että jotenkin saada niinku tälleen. Mut se, että niin vaan tekin ootte ollut silleen periaatteessa ihan silleen samalla viivalla kuin ne niinku cancelaajat tällä hetkellä. Et sieltä voisi joku ihminen olla silleen päättää näin. Okei, hei, fuck tää cancelaaminen on oikeasti aika typerää touhua. Et ehkä mä nyt käytän tän ajan siihen, että mä rupeen itse duunaa videoita. Ja sit yhtäkkiä se onkin siellä semmoisessa tilanteessa, että ei vittu, mä oon nyt mahdollinen uhri. Tai tiedätkö sillä, että ihan samalla tavalla sekin ihminen tulee jossain vaiheessa tekemään jonkun virheen, että sä näet, mitä jengi niinku jotenkin niinku
Ja mä mietin, että milloin tämä yhteiskunta on kääntynyt siihen, että internet jakaa oikeutta eikä oikeustalo. Joo, ja niin. Ja tää on leikkiä tää kaikki. Äijä on Matrixista ulkoon selvästi. No jollain tavalla Siis joo, varsinkin minä ja Jesse ollaan Matrixista pihalla täällä Yleisradion työntekijöinä. Jos mä annan teille 5 sekuntia aikaa, niin keksittekö hyvä syy cancelata? Meitsi varmaan, kun Siis okei, uusi. Hyvä syy cancelata ihan kenet vaan vai et sä oot tehnyt jotain, mistä sut voidaan? Joku tyyppi. Niin mistä syystä sinä lähtisit canceloimaan? Rasismi. Siis sellainen, tiedätkö, tosi hyvä. Sellainen niinku, mä sanon sen, että jos joku heittää niinku vaikka N-sana jossain, ja se on silleen, että sä et tarkoita sitä niin, että sä haukut jotain ihmistä näin tällä sanalla ja te kaikki sitä tätä tota. Meidät sille, että se räppäilee tälle jotain biisiä. Sanotaan tälleen, sä sanot jossain biisissä vaikka sen niinku N-sanan. Ja kun sä laulat sen mukaan. Mun mielestä se ei. En mä laske sitä. Mut siis tollanen niinku, et sä... Mut tohonkin jengi tarttuu. Siis rasismi, kyllä kaikki tietää, ei mun tarvitse sitä selittää auki. Rasismi on mun mielestä sellainen niinku... Tosi hyvä. Tuleeko sulta toinen? No, varmaan sama, tai sit joku, tiedätkö, mun mielestä se olisi oikeutettu, jos sä oot niinku todistetusti todella tuomittu jostain niinku oikeesti hulluista rikoksista silleen. Siis mä sanoisin... Tänä päivänä se näyttäytyy, nykyään se menee silleen, että sä saat niinku haippia. Sä teet kirjan nykyään ja jengi ostaa sen, se on siinä. Henkeen ja terveyteen kohdistuvat rikokset. Mut sit sä teet vaan kirja siitä, se on siinä. Se oli jotenkin Mä en tiedä, mitä me tehdään. Tää ei Jessen kanssa, tää on vähän eri juttu. Tää on näin. Se on tolleen. Mut hyvä, toi on hyvä, mä fiilaan. Henkeen ja terveyteen kohdistuvat rikokset cancelled. Joo, no mä ehkä hain just kans niinku takaa. Mulla tuli ihan loistava tarina mieleen. Mä olin kotibileissä, tästä on montakin tarinaa, mutta mä säästän ehkä myöhemmäksi. Mut mä menin kotibileisiin joskus aikoja sitten ja eri paikkakunnalle. Ja siellä yksi tyyppi niinku katteli mua niinku tällainen niinku nenänvartaan pitkin. Mä olin vaan sellainen, whatever. Ja ilta kului ja viina virtas. Ja koko illan Oletko sitten ilman paitaa? Ei, ilman sukkia, ne oli ilman sukkia. Okay. Se tapahtui myöhemmin. No. Mutta koko illan mä sain niinku pahaa katsetta tältä tyypiltä. Mä olin, että mitä vittua, mikä homma. Ja jossain kohtaa iltaa hän sitten tuli, että ihan niinku, että fuck you. Ja sitten mä olin, että mitä? Vastasit se englanniksi vai? Äijä tarttuu nyt niinku asioihin, mille on mitään väliä. Mäkin olin siinä kohtaa vähän kännissä. Mä sit vähän niinku ärähdin, että mikä vittu sun ongelmas? Niinku, että mä oon nähnyt äijä aiballaan, mä oon niinku koko illan, että mikä sun ongelma on? Niinku sä oot tommonen homovihaaja. Sitten mä oon, että mitä? Mitä sä just sanoit mulle? Niin, että sä vihaat homoseksuaaleja. Sitten mä oon, että äijä. Mä oon 2 kertaa puhunut täydelle Hartwall vitun areenalle homovihaa vastaan mun omalla kasvoillani 2 kertaa. Ja sä alat täällä väittää mua, missä edes kekseit ton jutun? Ja sit no, eihän oikeastaan niinku, hänellä ei ollut mitään perusteluja tai mitään näyttöä tälle. Hän oli jostain saanut tällaisen niinku käsityksen ja sit go with the flow. Mennyt sen mukaan. Ilman kysymättä multa tai mitään, jostain hän oli saanut päähänsä tämmösen, että mulla on joku ongelma homoseksuaalien kanssa. Kun mä olin julkisuudessa tehnyt täysin päinvastaista, niin oh my god, mut terveisiä hänelle jos... Jollain tavalla se yhdistää sanan niin kuin, jostain syystä sillä niin kuin se yhdistää sanan niin kuin, se yhdistää sut ja sanan homo, silleen niin kuin. Ei, mutta se on jostain just niin kuin saanut, se on saanut semmoisen mielenpinti, jonkun semmoisen niin kuin. Ja sehän voi tulla ihan siitä, että sä luet jostain tollaiselta keskustelupalstalta. Joo, toi äijä kerran teki tälleen, niin sä alat etsiä sellaisia niinku vihjeitä siitä, sen käytöksestä tai sen puheista, että se pitäisi jollain tavalla paikkaansa. Kyllä. Ja sä haluut ymmärtää siinä vaiheessa sen ihmisen väärin, kun sulla on jo joku ennakkoluulo siitä. Ja tällaiset ihmiset, ketkä haluu cancellaa ihmisiä, on mun kokemuksen, henkilökohtaisen kokemuksen mukaan erittäin ennakkoluuloisia ihmisiä toisiin kohtaan. Joo. Silloin kun mentaalisavuke oli aika uusi juttu, mä jossain bileissä, sieltä tulee joku tyyppi juttelee. Joo, moro, sä oot Aleksi rantamaan. Mä oon, joo. Oliks kiva antaa nimi muutettu Mattilan Johannalle Herppes? Sitten mä olin, että... Tuo on muuten aika vittumainen juttu, Aleksi. Anteeksi,
kuka mahtaa on Mattilan Johanna ja mulla ei ole herpestä. Se on ihan niinku yleistietoa täällä. Et Johanna on kertonut kaikille, että sä oot antanut sille herpeksen. Mä en oo vittu edes tavannut koko elämässäni tämmöistä ihmistä. Mä en oo kuullutkaan tästä ihmisestä ja mulla ei ole herpestä. Mutta tää on nyt näissä piireissä juttu, että Rantamaa on antanut Johannalle herpeksen. Niin miksi? Nee. Miksi mä oon tehnyt sen? Niin, mutta jotenkin tostakin pitää vaan tästä kaikki tää tulee. Siis niin. Saiko Johanna klouttia siitä? No sun nimellä on tänäänkin haettu klouttia. No that's my point. No varmaan. Mut kuin huonoa klouttia se on? Niin sille. Tai niinku, onko se flexattava asia, että sä sait multa herpeksen? Ei, mutta se ei välttämättä, no hakee varmaan klauttiikin, mutta se klautin muoto, mitä se ehkä toivoo saavansa, on sympatia. Ja jotain sympatiaa saada ja ihmiset ja daamit tekee tota. Ja ne tekee sitä ihan häikäilemättä niin kuin vaikka just Aleksi sun nimellä. Jos mä herran tähden saisin tietää kaiken, mitä musta luullaan. Niin Aleksi, toi ei ole harvinaista. Usko pois. Tota tapahtuu ihan helvetisti. Sä et todellakaan aina. Mutta jos mennään vähän takaspäin tuohon Seiska-hommaan, niin susta on kirjoitettu ilmeisesti Seiskaa, ainakin näin sä annoit ymmärtää tuossa aikaisemmin. On siellä jotain ollut. Joo. Mikä oli eka kerta, kun susta kirjoitettiin johonkin tollaiseen lehteen ja miltä se susta tuntui? Ensimmäinen kerta. No ihan ensimmäinen kerta oli niinku positiivinen juttu. Mä tein semmoiselle yhdelle Lotta-nimiselle nuorelle YouTubettaja-tytölle, joka sai tosi paljon semmosia vihakommentteja. Niin mä tein semmoisen pikku yllätyksen, menin käymään sen kylässä Sastamalassa ja kuvattiin video tälleen. Se oli ihan hyvä juttu ja siinä ei niinku mitään, mutta en mä tiedä. Ensimmäistä jotkut Seiska-lehteä en mä muista. Varmaan jotain, tiedätkö, seurustelujuttu silleen, että hei, heidät on nähty yhdessä tai jotain niinku tämmöistä. Miltä se niinku tuntui susta? Tai silleen, että kun mä en tiedä, koet sä itse silleen, että mä oon julkis. Vai koet sä, että mä oon vaan tiedätkö, mä teen vaan mun juttua ja that's it. Et tuntuuko se susta jotenkin oudolta tai silleen damn it niinku? Että onks tää tällaista? No silloin joo. Se tietyllä tavalla, vaikka jengihän päivittää niitä jotain Seiska-kirjoituksia sitten johonkin story, että just joo, tietsä. Mutta se totuus siinä taustalla on se, että kyllä jokainen ihminen on niinku tietyllä tavalla vähän imarreltu niistä. Mä oon ihan varma siitä silleen, että ne jaetaan myös sinne storyin. Aikamoista paskaa taas kirjoitettiin näin. Joo, mutta kattokaa mitä paskaa. Musta kirjoitettiin tää paska. Silleen, että tossa on silleen, että kyllä mä varmaan oon silloin ajatellut niinku, että olipa tää jotenkin niinku, tuntupa tää, tai silleen, että okei vittu, että niinku, että jotain toimitusta kiinnostaa, niinku, että kenenkaan mä vaikka seurustelen tai kenenkaan mut on nähty. Niin on se vähän semmoinen, vittu mä oon nähnyt Cheekistäkin tän jutun. Tiedätkö silleen, niinku, että tietyllä tavalla en mä niinku pidä itteeni julkiksena. Tai silleen, että kyllä mä oon itse tietoinen ja tiedän niinku myös omaavani isomman yleisön silleen, että varmasti moni ihminen tietää mun juttuja tai puhuu musta tai katsoo. Ja kyllähän se niinku, sehän on mun työ. Siis kyllähän mä näen sen tuloksen, kun mä julkaisen YouTube-videon tai päivitän storeja, niin kyllä ne aina katsoo, tiedätkö silleen. Mutta en mä niinku, mikä on julkis. Sekin on sitten toinen kysymys, että just siellä anonyymipalstoilla, vaikka just siellä Jodelissa tai jossain, silloin kun sitä itse luki, niin jos sä jonnekin julkiskanavalle kirjoitit jostain Aleksi Rantamasta, niin jengi on silleen, mitä vittu, sehän on YouTube, että menkää tonne vlogit-kanavalle. Tai tiedätkö silleen, että kuka senkin määrittää, että kuka on julkis. Tai kun mietit silleen vaikka artistia, sori mä sanon vielä tämän, mietit vaikka artistia silleen, että minkä takia niinku vaikka YouTubettajaa ei voi pitää julkiksena, kun miettii se duunimäärä. Silleen, että ei se on vaan helppoa, sä vaan laitat kamera päälle ja kuvaat. Sehän on niinku, tollehan se on. Sehän on niinku noin helppoa. Mutta just mä meinaan sitä, että tavallaan artistin, ottamat artisteilta mitään pois, mutta siis silleen, että artistinhan voi levyyhtiö tehdä. Ne pystyykin. Täysin. Silleen, että sen ei tarvitse mennä kuin mikkikoppiin näin. Vittu, sano nyt jotain tohon, tietsä. Tyyliin niinku AI:lla pystytään. Sulle pystytään käytännössä, sä voit olla puhdas esiintyjä. Niin, mutta sit YouTubettajat silleen aloittanut silleen, että ne on alkanut itse kuvaa ne editoin itse ne videot. Mä kuvaan edelleen itse ja mä edelleen editoin itse. Tai tiedätkö silleen, niin sit kun meille järjestetään joku gaala, niin jengi on tälleen, vittu mitä paska. Jotenkin niinku, että on taas kaikesta gaaloi silleen.
Vittu, noihan tekijät sen ansaitsee vasta silleen, tiedätkö? Oikeesti loppujen lopuksi. Mut niin. Tosta mä haluun... nyt pikkuhiljaa aletaan olemaan. Sendataan vaan. Loppu. Sun pitää vissiin käydä vessasta tai jotain. Itse asiassa ei ole vielä ihan hirveä pissähätä, mutta mä Oliks tää nyt se? Tää on se. Nyt hei leikkaus tähän väliin, Aleksi käy taas vessassa. Mutta mä haluaisin heittää läpän, tai siis ei se ollut mikään läppä, mutta mä jätän nyt tarkoituksella mainitsematta kyseisen median, mutta eräs suomalainen iso media, niin kun puhuttiin näistä seiskoista ja muista, niin aikanaan tituleeras mua äärioikeistolaistubettajaksi. Ja kunnianloukkaus. Senhän lukee niinku tavallinen pulla. Niin se lukee siitä, että Aleksi Rantamaa äärioikeistolaistubettaja eli vittu natsi. Ja mä olin sillä, mä luin sitä artikkelia sillä, että mitä? Mä en oo mitenkään poliittisesti aktiivinen ollut ikinä, niin miten mä oon äärioikeistolaistubettaja? Mihin mä oon ottanut edes kantaa ikinä? Joo, ja mä en tiedä, kuinka yleistietoa tääkään on, että näissä Ylen tuotteissa, kun me tehdään tätä, niin ei me saada täällä laukoon mitään poliittisia näkemyksiä asioista. Että niinku toi on mun mielestä tosi niinku huonoa toimittajan työtä, tai silleen, että mä koen, että mä olen toiminut toimittajana Ylellä niin kuin virallisesti, mun työnimikin on toimittaja. Vaikka vittu miten siistiä. Eihän tää nyt periaatteessa no joo, puhutaan yhteiskunnallisista asioista, mutta mä en miellä itseäni toimittajaksi, sanotaan näin. Niin silti minäkin olisin tehnyt siinä artikkelissa parempaa työtä, vaikka niin kuin ikinä mitään isoa artikkelia en ole kirjoittanut. Niin siis toi on mun mielestä tosi niin kuin ollaan menty sieltä, mistä aita on tosi matala. Ja sit vielä tosta seiskautusta, kun sanoit, että jengi nauttii siitä, niin mä oon samaa mieltä sunkaan tossa, että jos sä koet sen tarpeen, että sun pitää niinku postata sinne someen ja olla, että joo vittu mitä paskaa ja kattokaa nyt, niin silleen, että sä kaipaat sitä validaatiota. Se on puhas totuus. Sä kaipaat validaation muilta. Ja musta on muutama juttu kirjoitettu. Mä en ole niihin ikin mitään kantaa ottanut, koska mua ei vaan niinku kiinnosta. Ja mun tavoite, kun mä oon tehnyt someen, mun tavoite on aina ollut se, että mä en halua itsestäni niinku seiska-artikkeliä. Toi on ollut vähän sama. Se on niinku tapahtunut. Ja mä oon saanut nytten viimeisen 2 kuukauden aikana niin useita, alle 10, mutta siis useita haastattelupyyntöjä eri niinku medioilta, eri aiheista. Ja osa on koskenut niin kuin mun henkilökohtaista elämää, perhe-elämää, tällaisia asioita. Ja mä oon kieltäytynyt kaikista, koska mä koen sen, että mä en halua niin kuin revitellä asioilla, jotka ei liity muhun. Että jos sä haluat haastatella mua minuna, ilman että ketään muuta ihmistä koskee millään tavalla. Kyllä. Me voidaan puhua, mutta mä en halua puhua kenenkään muun suulla ikinä missään lehtijutuissa. Kyllä. Ja mä en halua ikinä olla raflaavassa otsikossa silleen, että mä oon itse kommentoinut sitä. Kyllä. Sitten mä vaan jätän kommentoimatta. Mä sanon, kaikki saa tehdä minkälaisen niin kuin mietelmän musta, mitä ne haluaa. Saa luoda minkälaisen kuvan, mitä ne haluaa. Jos te haluatte kuulla, minkälainen ihminen mä oon, pistäkää tää podcasti pyöriä ja kuunnelkaa nämä jaksot. Mä oon viimeisen 9 kuukautta, sori Aleksi, mä oon viimeisen 9 kuukautta silleen just, mä oon paljon niinku kehittänyt itteeni, kasvanut aikuiseksi ja kasvanut niin kuin henkisesti omasta mielestäni, löytänyt omaa juttuja näin. Mä oon tehnyt ton ihan täysin saman ja ai vittu mun elämä on muuttunut hyväksi tai niin kuin paremmaksi. Mulla on ihan sitä, että siinä on just silleen, kun sä sanot tuonne, että tehkää mikä mieli tai kuvitelma tahansa silleen, minkä haluatte, ihan faksama silleen. Mutta tiedätkö, on joskus tilanteita, jos on vaikka nyt mä näin itse asiassa pari päivästä, että musta on kirjoitettu joku, täällä on jotain seiska-juttuja tai jotain. Mutta mä en enää koe niinku just silleen, antaa niitten nyt olla siellä ja antaa jengi nyt tiedä, että tos noin jauhaa ja tolleen noin. Mutta toi on hyvä, toi on siistiä, toi on hyvä kulma, minkä sä sanot, että jos se koskee minua, niin voidaan kyllä keskustella. Jos se liittyy ketä tahansa muuta, niin se on ihan turhaa. Mä en jaksa mindaa muitten bisnek. Antakaa mä elän tästä elämän, tän leikin. Tämähän on kaikki ihan vaan tämmöstä niinku elämä on peli, niin kuin Skandaali sanoi. Niin se on muuten hyvä biisi. Mä jostain syystä, mä tunsin mun tuottaja, mä en siis näe tuottajaa tästä penkistä, niin, mutta mä jotenkin tunsin sen polttavan katseen. Mä tunsin sen polttavan katseen, että meillä oli niinku aihio niinku tälle jaksolle. Me ammuttiin niin ohi siitä, mitä meidän piti puhua. Ja siis meidän niinku otsikko oli itkeekö Max? Siinä oli ajatus se, että sä oot niin positiivinen niinku tyyppi, että
ihan oikeesti, siis voitais melkein niinku loppukaneetiksi ottaa, että itket sä ikinä? Mä itken ihan vitusti. Millaisista aiheista? Tai niinku ei nyt tarvitse mitään niinku spesifiä, mutta niinku... Mä oon tosi herkkä. Mä oon oikeesti tosi herkkä ihminen. Mä oon emotionaalisesti herkempi, miltä mä näytän. Mä oon tässä nahkahousut jalassa ja lävistys. Noi tekee susta aika herkä. Niin, no sekin on totta, mutta niinku, mutta se, että mä saatan näyttää, mulla on tatuointeja, mulla on lävistys nenässä ja rustossa. Mutta mulla on tosi herkkiä puoli itsessäni. Mä oon tosi ajattelevainen ja semmonen, mulla menee niinku hittaa jotkut jutut tosi syvälle sillä mä välillä vähän menen liiankin diippeihin, kun mä vaikka ajattelen joitain muita ihmisiä ja silleen, tiedätkö, vaan vuohi kävelee vaikka kun mummeli silleen tosi hitaasti. Mulla tulee semmonen, vittu, että mä en pysty niinku jatkamaan mun elämää tästä Joku eteenpäin. vanha ihminen syö yksin. No tää on hyvä ja just tämmönen esimerkki ja mulla niinku hittaa noin ja sit just kun tässä on ollut niinku mä olin tossa porukoilla, mun äitillä todettiin rintasyöpä tossa just se on nyt hoidet leikattu ja sytostaatit ja sädehoidot on aloitettu. Tää on rankka niinku viimeinen vuosi silleen ollut. Siellä on ollut paljon itkua, tosi paljon itkua, mutta se on ollut tosi hyvä. Se on puhdistanut aika paljon ja se on niinku tehnyt musta nyt tämän tyypin, joka istuu tässä. Itken mä tosi paljon kyllä. Tiedätkö, mikä on sellainen niinku kokemus, milloin, niinku, mitä mä oon puhunut mun niinku miespuolisten ystävien kanssa, että milloin niinku mies kasvaa erossa. Tiedätkö? Kun sä eroat pitkäaikaisesta kumppanista tai sellaista, ketä sä rakastat, tiedätkö? Kyllä. Niin sä alat kelaa sitä, että mitä sä oikeasti haluat sun elämältä. Tai silleen, että sä ehkä löydät uutta suuntaa ja tälleen näin. Ja mulla on ollut, niin kuin jokaisen eron kohdalla on ollut sellainen, että mä oon löytänyt sellaisia uusia puolia itsestäni, tiedätkö? Ja sellaista niin kuin voimaa, mitä mä en edes ole tiennyt, että musta on sisällä. Kyllä. Se on jotenkin sellainen, niin kuin sä sanoit, puhdistava kokemus, niin siitä mulla tuli toi ehkä kela. Silleen, että se on sellainen, että sä lasket kaiken sun, tiedätkö? Muurit kaikki ja sä vaan niinku oot paskana. Kyllä, ja sä laitat sen kaiken paskan siihen pöydälle ja tutkit sitä tälleen. Tätä se on se paska. Ja sit sun pitää osaa tehdä tiettyjä juttuja. Mäkin tiedän, että sä just ero ollut pöydällä. Mulla oli pitkä aikaisesta parisuhteesta ero näin. Mut se, että mä esimerkiksi mä en ole dokannut 7 kuukauteen myös. Mä en ole niinku juonut alkoholia. Ja mä oon kuitenkin aina ollut tosi menevä tyyppi. Mä en koe, että mulla on ollut niinku samanlainen, niinku, mulla ei ollut niinku ongelmaa sen suhteen, mutta tietyllä tavalla mä tajusin, että jos mä haluan nyt oikeesti niinku, että se on hyvin tyypillinen, että pullo auki, tiedätkö, ero, vähän ajatuksia. Nyt mennään, joo. Mut sä maksat oikeesti 4-kertaista hintaa sit seuraavana ja sitä seuraavana päivänä, varsinkin kun ikäkin tulee, silleen ne krapulat on pahempia ja näin. Sitten on ollut tää Killa-juttu, siitä on niinku mun brändi on vahvasti. Mulla on vähän niinku nykyään tullut toi MB4-juttu, se on niinku uusi juttu, mä halusin olla joukkueelle. Mä tajusin, että mä saan dopamiinit jostain muualta ja se itteni kanssa työskenteleminen ja niin kuin semmonen evolvoituminen, niin se lähtee myös osittain siitä, että mä huomasin, että ilman, että että mä en niinku käytä päihteitä, niin mä pystyn ajatella asiat paljon fiksummin, aikuismaisemmin, mulla on selkeä kuva, mulla on semmoinen selkeä, puhdas mieli, niin sit se jäi vähän päälle. Se on vähän jäänyt päälle ja mulla on ollut tosi hyvä olla nyt itteni kanssa ja siihen just yhdistetään kaikkea, että on jättänyt kaiken, tiedätkö, ylimääräisen paskan elämässä. Ihmisten mielipiteet, ihmisten niinku kirjoittelut jossain palstoilla, kaiken tommosen kun on jättänyt, siivonut vittuun silleen, että se latu on auki tossa mulle itteeni varten. Minä olen tässä ja minä nousen tästä tuolista jatkamaan minun elämässä olevia juttuja. Mä menen himaan sisustaa mun kämppää, mä tykkään siitä, mä oon sisustanut sen just silleen, miten minä haluan. Ja tällä tavalla, niin silloin sitä niinku huomaa jossain vaiheessa, että onkin niinku, mieli voikin aika hyvin ja tekee niitä juttuja, mitä itse haluaa. Niin. Se oli erittäin hyvä loppukaneetti. Kiitos Max. Olit täällä mestoilla tänään. Oli siisti nähdä, oli siisti puhua äijän kanssa. Kiitos tietenkin Aleksille myös. Kiitos. Kiitos Aleksia. Kiitos Jesse. Kiitos, että sain tulla. Tää oli hieno juttu. Tää on aina makea tulla aina vierailulle. Toivottavasti nyt ei haittaa, että mentiin vähän poukkoiltiin. Oli hyvä setti, kiitoksia. Tää oli varsin kova. Ota Maxi somet haltuun. Instagramista Max Blomfeldt ja YouTubesta Bohemi nimellä, TikTokissa Max Blomfeldt nimellä kanssa, mutta kaikki noi löytyy joko omalla nimellä tai Bohemi nimellä. Kyllä, kiitoksia ja me nähdään taas ensi jaksossa. Nähdään. Ensi jaksoa, moi moi!
Mikä keissi?